Eastmanin Oulun muurahaishappotehdas on yksi maailman merkittävimmistä muurahaishapon valmistajista. 80-luvun alussa käynnistetyllä tehtaalla on tehty merkittäviä laajennusinvestointeja sekä panostettu tuotantotekniikkaan ja tuotekehitykseen. Tehtaalla valmistetaan puhtaan muurahaishapon lisäksi myös kaikki AIV-rehun säilöntäaineet. Oulun tehtaalla valmistetaan pääprosessissa muurahaishappoa ja myös muurahaishapon jatkojalosteita. Jatkojalostepuolella säilöntäaineet ja sulatusaineet on kaksi sellaista selkeitä tuoteperhettä siinä. Kokonaismuurahaishappotuotannosta reilu kolmannes menee tuonne jatkojalostetuotteisiin, pääasiassa säilöntäainetuotteisiin. Tuotteiden laatu varmistetaan useassa eri vaiheessa valmistus- ja toimitusprosessien aikana. Käytettävillä raaka-aineilla on omat laadunvarmistusmenetelmänsä ja tuotannossa suoritetaan valmistusprosessien jatkuvan seurannan lisäksi mittauksia ja analyysejä. Lopullisen tuotelaadun varmistus tehdään paikallisessa laboratoriossa, minne toimitetaan näytteitä useista valmistus- ja toimitusprosessien vaiheista. Tuotelaadun ja turvallisuuden lisäksi tehtailla panostetaan merkittävästi henkilö- ja prosessiturvallisuuteen. Oulun tehtailla on pitkä turvallisuuskulttuuri, pitkälle kehittynyt ja tänä päivänä erityisesti, minkä kautta edetään, on ennakoiva toiminta. Eastman käyttää säilöntäaineiden toimituksissa tuttuja ja luotettavia suomalaisia kuljetusliikkeitä sekä kouluttaa kuljettajia ja kuljetusliikkeiden edustajia toimintatapoihinsa. Säilöntäainetoimituksissa tuotanto tapahtuu täällä. Täällä lastataan sitten toimitukset tilausten mukaan. Kotimaiset kuljetusliikkeet lähtevät toimittamaan tuotteita sitten maatiloille ja kaupoille, asiakkaille. Ja ketju jatkuu siitä vielä sillä, että nämä käytetyt astiat kierrätetään, menee sitten kotimaassa sitten jatkokäyttöön. Astioiden kierrätys on kuulunut heti tehtaan alkuajoilta lähtien, eli 80-luvun alusta saakka. Tehtaan kokonaistuotannosta noin 3/4 menee vientiin. Toimitukset suuntautuvat ympäri maailman, yhteensä noin 50 maahan. Eastmanin Oulun tehdas työllistää suoraan 130 henkilöä ja välillisesti useita paikallisia urakoitsijoita pääasiassa prosessitekniikan kehitystöissä. Oulussa valmistettavat AIV-rehun säilöntäaineet on suunniteltu erityisesti suomalaisiin olosuhteisiin. Muurahaishappoon perustuvilla AIV-tuotteilla säilönnän riskit ovat selkeästi pienemmät kuin muilla vaihtoehdoilla, ja siksi ne ovat suomalaisten viljelijöiden ykkösvalinta.